Manila, koska lentoni viivästyi, joten hyppäsin yksityiskoneeseen ja kysyn lentäjältä arvioitua saapumisaikaa. Lambo pysäköity laskupaikalle. Jokainen jengissäni ja DJni on saanut maksun. Miksi hän puhuu inshallah, vaikka ei edes rukoile? Miksi hänellä on Jeesus koru? Miten hän mahtuu niihin farkkuihin? Suuri takapuoli ja kapea vyötärö, kakkuaika GBG Tinnen kanssa. Emme riitele kenenkään kanssa kuten GBK. Heräsin väärällä jalalla, joten joku saa läpsäyksen. Jos en saa rahoja tänään, rakastan nuortani. En johda häntä harhaan. Olen kiinni pikkubroidissani kuin PVA. On jo maksettu, en tarvitse hittibiisiä. Emme tarvitse henkkareita Pikkubro 17 klubissa. Hän ei selaa. TikTok näki juuri hänet, hän oli muodokas. Kumpi? Kenet haluat bro? Valitse yksi. Jos ammun laukaukseni osun kohteeseen, ajan kysymys kunnes saan kaikki rastitetuksi. Selvä, voimme mennä nauhalta. Hitotaan se, voimme mennä M:stä 4. miljoona Maybach maasturista. Kaksois R-tehtaalla Vanteilla. Minulla on 9 ja Urus the Virgil. Lahjukset, olen todella uhka. Se on mennyt siihen pisteeseen, ette edes välitä. Minulla on koruja turvassa, joita en edes käytä. Veli tekisi sen kengistä ja vaatteista. Sinun pitäisi nähdä, mitä hän tekisi kaulakorusta. Träärin jälki näyttää siltä, kun hämähäkki ryömisi. Dollarit vaan hänen siskoilleen. Voi ei, hän saa mut haluamaan yrittää kovemmin. Tykkään hänestä enemmän. Luulen, että olen pakkomielteinen hänestä. He iskivät hänet syntymäpäivänään. Hoitelin hänet pahimmalla tavalla. Hänellä oli kuoleman toive. Pääsen niille ihon alle edes yrittämättä, en voi sille mitään. Rakastan bro, sitä koko elämän puhutaan tai ei, astun siihen. Totta kai voisit olla minä täällä puhumassa. Ei mitään jankkaamista, odota kunnes saamme sen kiinni. Kolautetaan laukkuja ja tehdään vastapuoli vihaiseksi. Olen rakastunut siihen. Et voi sanoa tuore. Sinä olet se söpö yhdistetty, tili näyttää hyvältä, on uusi. Niin sinun tyyppisi tykkää naputella tietokoneella. On naamio, mutta et ole ampuja 10 parhaan joukossa. Mutta ei käyttäydy koppavasti minä. Ja ystäväsi voivat mennä Aruballe, hyvät ystävät. Se riippuu mielialastani, Maybach Vanssi. Tämä ei ole mikään Uber. Voisimme mennä bändistä bändiin. Voimme mennä rahasta rahaan. Äidillä on vartalo kuin Kimillä ja muilla. Äiti on ollut kuntosalilla tappamassa. Voimme mennä kellosta kelloon, ketjusta ketjuun. Nämä sormukset, minä olen se. Olen rikastunut, mutta olen yhä mukana touhussa. Laskeudu Lontooseen ja mene perille. Voisimme mennä bändiltä. Hitotaan, voimme mennä M:stä M. 45 000 euroa Maybach maastoautosta. R tehtaallisilla Vanteilla. Mulla on 9 ja Urus Virgil lahjukset. Olen oikeasti On tullut uhka. siihen pisteeseen, etten edes välitä. Minulla on koruja turvassa, joita